Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Moro, mä oon Juha Kokkonen. 17. päivä joulukuuta ja 17. päivä luukku tässä kalenterissa. Mitäs Tontulla on mielessä tänään? Mulla on sulle kunnon lasti täällä jalkovälissä. Noniin, kiitos. Cooler Masterilta. Kiitos Cooler Master. Istun sen päällä, parhaillaan niin iso. Ok. Katsotaan mitä sieltä löytyy Tontulta ja arvontaan osallistumisohjeet löytyy videon lopusta, mutta nyt te jään ihan mielenkiinnolla katsomaan mikä iso sieltä nyt. Otetaan taas pienempi, tää on kaksiosainen. Okei, selvä. Tää on sanottu Bundle. Hyvä. Joo. Semmonen. Kiitos. Eli mikäs tää nyt on? Cooler Master, Master Liquid PL360 Flux ja 30 vuoden vielä vuosipäivän kunniaksi. Mitäs mieltä olet tästä tuotteesta? Nyt näyttää niin hyvältä. Nyt näyttää. Tää lupaa hyvää kyllä. Kiitos Tontulle tästä. Otetaanko tää ensin auki, koska tää toinen on sit niin iso, että tässä loppuu tilaa pöydältä, jos me otetaan samaan aikaan. Selvä homma. Kiitos tosiaan Cooler Masterille. Nyt alkaa sitten tässä. Saanko mä vähän operoida tässä? On varovainen. No niin. ASMR. Nyt turvaa itä. Mikä metri vähintään mä väliin. Mä ASM. Älä nyt kuuluu kauhean rapina. Se on ASMR. No niin, terve. Eli tämmönen täältä nyt ilmestyi sitten. Oho. Sitten nätisti sinne kierrätetään ne. Joo. Jahas. 360 millinen jäähdytin ja siellähän taitaa olla sitten kolme RGB-tuuletinta ja pumppuyksikkö ja täällä on Performance Dual Chamber pumppu, kaksi kammio pumppu, kuparipohja, mikrokanavat niin kuin yleensä tapana. Josko keskitytään johonkin oleellisiin ominaisuuksiin. Cycle Flow Funit ja vielä tuommoinen anniversary väriyhdistelmä. Jaha, selvä. Ja sitten osoitettavat RGB-ledit, jotka onneksi saa sammutettua. Katsotaan. Niin. Sitten, oho, nyt on kyllä, hyvänen aika. On muuten aika, aika, nyt on aika, miksi tuota sanotaan? Pirtee. Tuommoiset cyberpunk-henkiset. Onko tässä nyt tullut Sampsan lempi? No on, täytyy sanoa, että nyt on vihdoin jotain uutta. Tylsä ja mustan sijaan, niin nythän täällä on niinku punotut tämmöiset violetti. Kato sitä pumpun kanta. Tässäkin on joku tämmöinen niinku. No on oikeesti aika villi. Täällä on tämmönen niinku, mitä tämmöstä vaaleista sinistä. Täällä on vähän niinku tämmöstä Cooler Master brändäystä nytte sitten. Ja tää on sit vielä sen lisäksi, että tää on tämmönen, teidän näkyykö kameramies sinne, että tää on tämmönen violetin sinikiiltonen tää kansi. Niin tässä on sen lisäksi vielä RGB. Juu. Älä katoa siihen tai sä joudut johonkin hypnoosiin. Ei parane. On muuten järeen näköinen kuparipohja. Tuossa on niinku aika paljon kuparia. On siinä hyvä massa. Taitaa olla, tää ei ole välttämättä faktaa, mutta muistelisin, että Cooler Masterilla on nämä kaikki ihan omaa designia. Ei näytä ainakaan mitään. Tämä on kyllä niin hyvän näköinen niin tämä, niin jos tämä ei ole mikään ontto, mutta epäilen. Sitten vähän muutama, sitten muutama tuuletin. Ja näistäkin sä varmaan tykkää. Täytyy nyt sanoa. Onko tässä nyt sellainen paketti, mikä haluaa Sampsa vielä kotiin? Tässä on sama juttu, kato. Tässä on myös tämmöinen varo, että vaan saa jotain kohtausta. Ja kato noita kulmatalloja. Talloja? Mikä on tallo? No ne tallat. Talla. Onko se suomeen? Talla. Mä ajattelin tänne, eläkä piilottaa siellä. Kertokaa kommenteissa, onko talla suomea? On. Talla. Aha, selvä. Mä olin sanonut nurkkapalat. No ne on vaimennuskumit. No niin, selvä. Sitten okay, täällä on muuta aika peruskamaa, että täällä on kiinnitys. Mä tykkään kyllä tästä värimaailmasta tässä nyt ja Cooler Masterin ajatusmallista. Ei me varmaan enempää tarvitse tätä purkaa. Ei varmaan. Suorituskykyinen all-in-one neste jäähy. Uuden niin 360 riittää jo ihan hyvin noiden uuden sukupolven prosessoreille. Niin. Vähän kuumanahan ne käy ne huippumallit. Niin joka tämmöstä tapauksessa. Aika hyvä. Selvä. Jotain kiinnikkeet. On siellä, kaikki löytyy. Täällä on perus kaikki kiinnikkeet. Ei niin. Ei ehkä nyt tarvitse. Kun hei, tällainen täällä vielä oli. Täällä on toi joku RGB. Hubi. Joo. Hyvä. Joo, kolme RGB:lle jutulle. Selvä homma. Pistetään, USBin kautta ohjattava. Pistetään homma pakettiin ja sitten tässä on, tää on kaksiosainen tää tämän päivän palkinto. Tämähän olisi jo itsessään ihan tämmönen muikee tietokoneen päivityspaketti, mutta onnen noin. Toi siihen kanssa nyt vielä. Oho. Seuraava.
No täytyy ehkä vähän väistää, että mä mahdun nostamaan tän täältä. No niin, älä nyt tuhoa meidän pöytää. Mä taidan olla saanut sulta jotain oppia. No niin, pistäis vähän alemmas nyt tätä näin, että saadaan ergonomisempi työasento. Estimated, täälläkin lukee 1992. Pistetään sen noin päin, niin siitä saadaan. Otetaanko me tää täältä pois? No totta kai me nyt se otetaan sieltä, kun... Mä ajattelin, että jos editori olisi pistänyt kuvan tästä laatikosta ja me oltaisiin juteltu jotain lämpimäkseen tässä. No ei muutenkaan sitä. Mitään tehdä muuta kuin jutellaan lämpimäkseen, niin kai se nyt tarvii. Noniin. Tässä on hirveä pakkaa vielä sen takaisin. Noniin. Sitten vaan, tästä on vaan. Näin. Hyvä. Joo, hyvä. No niin, no mä otan nyt tässä kylkipaneeli irti, niin mä voin pitää tämmösen pienen koteloesitteen, kun sä sait purettua tänne. Tää oli nyt Masterbox 520 Mesh Blackout Edition, se kuulostaa hyvältä. Joo, kyllä. Eikö siinä on vähän tämmönen ristiriitainen tää bundle, että siinä on Blackout Edition ja sitten on tommonen Rainbow Edition. Nehän näkkiä korostaa sitä, tämmönen tumma lasi korostaa sitä valoa sieltä. Eli lasikylki, pistetään tohon noin. Täällä edessä on kolme tuuletinta. 120 millisiä, katto on tyhjä, aio tulee sinne. Sitten täällä takana on vielä yksi tuuletin lisää. Virta lähde tänne alas. Näytetäänkö vähän, kun mä oon tässä viime aikoina vähän kaapelien hallintaa harjoitellut, niin katsotaan millaiset... Mihin saa vaiheeseen se on edennyt sulla? Se on vai semmoiseen vaiheeseen. Alempikin ruuvi tarvii ottaa kans. Kiitos, kiitos. Hyvä. Kiitos. Kiitos, kiitos. Niin se on edennyt semmoiseen vaiheeseen, että mut on pakotettu tekemään sitä. Oho. Se on siinä mallissa vielä. Tässä se ei pakoon ole, kautta on ikävä ei kyllä. Ei ole ihan hirveästi silti, että täällä on tämmöisiä jotain vähän lenksuja, että noihin nippusi teitä kiinni. Se on perustason toteutus näyttää. Täällä ei ole mitään kaukaloita tai semmoisia, mutta alhaalla on vielä näköjään vanhoille 3,5 tuuma kiintolevypaikat ja noin 2,5 tuumaset SSD menee varmaan tohon. Ja... Ilman kierto näyttäisi olevan kunnossa, kun täällä on niinku... 320 Sikleflow-tuuletinta edessä ja yksi niin tuossa vielä vähän takana. Vähän ne kertaalle jo kävin läpi, mutta no joo, en mä sua kuunnellut. Sitten tuossa etupaneelissa näyttää olevan... Tiedätkö sä, mikä oli etupaneelissa ehkä silleen nyt tärkein, tai en tärkeimmästä tiedä, mutta hyvä. USB-C. Juu. Sitä rupeaa nyt olemaan juu. Ihan niin kuin viime aikoina tullut. Mutta tässäkin on vaan yksi aika harvassa on useampi. Niin, no se joo, se on yksi A ja yksi C, se on kyllä tosi siinä vähän. Siinä vähän niin kuin yksi A korvattu yhdellä niin. C-llä. Mutta me nyt voidaan tämä pistää tähän. Nostaksähän se vielä se all-in-one cooleri, niin nähdään, että millainen se meidän bundle on. Ei se mulla ole, kun sä laitoit sen sinne. Eli tämmöiset olisi nyt sitten tämän päivän luukussa palkintona. Ja arvonta osallistumisohjeet olisi sitten, tuosta löytyy alapuolelta videon kuvauksesta, linkki clean.io-palveluun. 24 tuntia aikaa osallistua, ja jos napsahtaa onni kohdalle, niin sitten me otetaan yhteyttä sähköpostilla @io-tech.fi osoitteesta. 3 päivää aikaa reagoida siihen, ja jos ei kuulu vastausta, niin arvotaan edelleen. Kiitos Cooler Master palkintojen sponsoroimisesta. Vähin käy ennen kuin loppuu. Jatketaan taas huomenna. Näin teemme. Kiitos. Kiitos. Näkemiin. Hei.